Sisaret ja veljet Jeesuksessa, Kristuksessa. Kun me sain tämän tilaisuuden tuossa kolmen nurkilla vähän vaille, niin mulla ei ole jotenkin hallussa semmoinen sana kuin ei. Ja mä yritin sanoa Irmalle, että me on ulkona nyt lenkillä koiran kanssa ja mulla on aivot jäässä, niin Irma lohdutti, että kyllä ne sulaa sit, kun pääset sisälle. Ja mä ajattelin, että kun mä tämän Raamatun ja sitten tämän laulukirjan teidän kanssa nyt läpi toisen laulan ja toisen luen, niin eiköhän siinä ole sitten antia. Mutta mä kuitenkin en rankaise teitä sillä, että rupeisin laulamaan, mutta sanan sanon. Ja tämä on tarina, ja tämä on siitä merkillinen tarina, että tämä on aivan totta. Kerran aikanaan aika kauan sitten syntyi semmoinen pieni tyttö, joka sai kasteessa nimen Leena Annikki. Ja sille tytölle opetettiin iltarukous ja no eipä paljon hengellistä muuta kotona sitten kuin se iltarukous. Ja no sanottiin, että sitten kun muistaa rukoilla sen iltarukouksen, niin sitten on suojassa. Minähän tyttö rukoilin ja sitten kun me tuli vähän suuremmaksi, niin se rukous muuttui semmoiseksi, että voi rakas taivaan isä, että älä anna isän ja äitin kuolla, kun mä en sitten tiedä, mihin mä joudun. Ja seuraava kotiopetus oli se, että jos sie oot tuhma, niin Jumala heittää suuren kiven päähän. Ja mä muistan, kun naapurin pienen tytön kanssa, tai pienen ja pienen, me oltiin ihan samaikäisiä, niin kuljettiin mäellä, meidän kotitalon edessä nousi semmoinen, silloin näytti korkealta se mäki, mutta eihän se tänä päivänä ole minkään korkuinen. Mutta se oli korkea ja mä aina ajattelin, että tuossa on pieni kivi, että mitähän pahaa se lapsi on tehnyt, kun se on kumautettu tuonne kiven alle ja niin poispäin. Se oli oppia silloin, mutta se varsinainen hengellinen taistelu, jos sanoisi näin, mitä me on käynyt, niin alkoi rippikoulussa. Olin tuolla Forssan Klemelässä rippileirillä ja yhtenä nuotioiltana siellä keskusteltiin kaiken näköistä ja laulettiin. Ja sitten jotenkin me nousin johonkin muualle ja me vaan tuijotin taivaalle ja ei mulla ollut mitään siinä ympärillä, vaikka siinä oli paljon rippikoululaisia isosia ja jopa pappi mukana. Ja mä näin selkeästi, miten sinne taivaalle, sinne pilvien päälle oli kirjoitettu semmoisilla punaisilla, niin kuin lieskanomaisilla kirjaimilla tälleen Jumala. Ja mä onneton menin kertomaan sen sitten isoselle siellä ja mulle naurettiin. Ja mä loukkaannuin siitä kovin paljon, koska se ei ollut mikään keksitty juttu, vaan mä todella sen näin. Ja se jäi niin palavasti sydämeen, että en voi sanoa, että mulla on koskaan, mutta silloin ei ollut mitään semmoista kuvitelmaakaan, että mä voisin olla hengellisessä työssä joskus. Mutta jäi semmoinen sydämeen, että jotakin on elämällä mullekin annettavaa tälläkin saralla. Ja elämä kulki ja meni ja nuoruus tuli ja onneksi menikin ja se oli semmoista ristiriitaa. Mä en ollut koskaan mikään tansseissa kävijä, enkä mikään. Mä varmaan pelkäsin sitä, että jään seinäruusuksi tai jotakin tämmöistä. Niin en kauheasti käynyt missään, mutta en myöskään muuta kuin sen rippikoulun jälkeen sitten sain kunnian olla Haudankorvan koululla pyhäkouluopettajana yhden vuoden. Ja lasten kanssa siellä, no eihän mulla ollut paljon mitään itsellänikään, niin mitä mulla oli antaa, mutta sieltä sai paljon materiaalia, kaikkea kauniita kuvia. Ja se jäi itämään vaan se semmoinen hengellinen kaipuu. Mutta mä en koskaan kokenut mitään erityisiä rukousvastauksia saaneeni. Ja jälkeenpäin vasta olen ymmärtänyt senkin syyn, että mitä varten ne jäi saamatta, mutta silloin se oli semmoista haparointia. Ja, no niin, siinä tuli sitten tuli Ruotsiin lähtö, me oli vajaa 3 vuotta siellä, läksin lukioon toiselta luokalta ja
Ja tulin takaisin, kävin kyllä lukion siellä, mutta ei ollenkaan niin täydellistä kuin Suomessa olisi ollut mahdollista. Ja monta kertaa ne kirjat lensi pitkin seiniä, kun piti kääntää englantia ruotsiksi ja kumpaakaan sanaa ei ymmärtänyt, niin sitten piti suomen sanakirjasta hakea. Ja se oli niin moninkertainen se työ, mutta päätin, että enpä anna sitä iloa kellekään, että tulisin täältä niin kuin takaisin sillä tavalla mitään, etten olisi saanut mitään sieltä. Ja sitten opiskelu meni siihen, että kun mä hain sinne sitten laboratoriokouluun ja pääsinkin, mutta en saanut mitään noita opintotukia, koska mä en ollut Ruotsin kansalainen. En saanut lainoja enkä tukia, niin sitten se elämä lennätti mut takaisin tänne, kun mä ajattelin, että mieluummin suomalainen kuin ruotsalainen. Ja sitten tuli avioliitto ja sen mukanaan tuomat kaikki sairaudet ynnä muut tämmöiset, mutta se hengellinen palo, se ei koskaan sammunut. Ja kaikkien elämän kolhujen ja ruljanssien jälkeen, niin näin jossakin lehdessä, kyllä se varmaan sanalehti oli, vaikkei mulle sitä tullut, mutta jostakin mä sen luin, että Kansanraamattuseura etsii opiskelijoita evankelista kurssille. Mä olin sisarella, silloin olin sitä ennen seurakunnan töissä kyllä, luterilaisessa seurakunnassa, mutta olin sisarellani töissä silloin ja hakeuduin sitten sinne kurssille ja pääsinkin. Ja sitä tehden sitten siitä lähti niin kuin jatkumaan se semmoinen hengellinen työ, mutta mä sanon vielä siitä seurakuntatyöni ajasta, että se oli hyvin monenlaista. Mä olin ammatiltani siellä taloudenhoitaja, se oli niin pieni seurakunta, että mitä talouspäälliköiden virkoja ei ollut. Mä olin taloudenhoitaja, 10 vuotta pyörittelin pölyisiä numeroita siellä. Siellä oli manuaalinen kirjanpito ja kaikki, ja tunsin, että tämä ei ole niin kuin yhtään minua. Että tämä ei ole minua. Että minua ennemminkin veti sinne hengelliselle puolelle, ja joskus sain jossakin todistaakin kyllä, mutta ei minua sitten paljon pyydetty, kun minä niin paljon puhuin parannuksen teosta, ja siitä ei olisi saanut niin kauheasti puhua. Mutta myöskin mulla oli siellä semmoinen iloinen asia, että minulla on sen verran Taivaan Isä antanut musikaalisia lahjoja, että mä pääsin tuuraamaan kanttoria. Ja mä tuurasin sen 10 vuotta kanttoria. Ne oli juhlahetkiä, vaikka ne pelotti niin, että tällä viisi tutisi kädet ja näpit kylmänä, kun mä menin sinne. Ja harjoittelin tuntitolkulla ennemmin. Enhän mä ollut soittanut mitään urkuja, vaan pianoa. Ja sitten häämarssit ja surumarssit oli semmoiset, joihin mä opettelin jalkion myöskin. Ja mä voin sanoa, että sen 10 vuoden seurakuntapalvelun kaikkein parhaita hetkiä oli ne, kun siunattiin uskova ihminen. Ja sitten kun häntä kannettiin pois sieltä kirkosta, niin mä sain laittaa kaikkein kauneimmat urkujen sointukerrat päälle ja soittaa sua kohti Herrani, sua kohti vain. Mä rupean itkettämään vieläkin, kun mä ajattelen niitä tunnelmia siellä urkuparvella, kun me peilistä näin, kun kantajat lähti viemään arkua pois, ja mä sain soittaa sua kohti Herrani, sua kohti vain. Ja mä todella tiesin, että tämä henkilö, jonka maallinen keho oli siellä arkussa, niin hän on aivan jossain muualla. Se oli parasta sen 10 vuoden aikana. Ja siitä jäi sitten kuitenkin hyvät muistot, vaikka se me olin harjoittelijana Kokemäen kanttorilassa, siis ihan eri työalaa varten. Ja siellä kanttori kysyi, että voisitko soittaa Jumalanpalveluksen Kokemäen kirkossa 2 sunnuntaina, että he lähtisivät pohjoiseen. Ja mä sanoin, joo, kyllä, kun niin kuin sanoin, niin se ei-sana ei jostain syystä kuulunut sanavarastoon. Ja kävin harjoittelemassa siellä kovasti, ja sitten kanttori soitti illalla ja kysyi, että kuinka se meni. Niin mun oli pakko sanoa, että kyllä siellä oikeitakin paikkoja oli siellä soiton seassa, että en niin kuin järjestystä sotkenut missään vaiheessa, mutta
Mutta kaikkea muuta kyllä. Ja niin kuin voitte kuvitella, että jos sä oot Turkuparvella ja painat sieltä väärän soinnun ja se kaikuu koko kirkossa, niin kyllä siinä soittajallekin hiki tulee. Ei siinä mitään voi, vaikka olisi kuin kylmä ilma. No, tämä kuitenkin. Evankelistakurssi tuli käytyä ja sitten kuulkaa myös sen kutsun Oromyllylle tämän hengelliseen työhön, tavallaan niin kuin Oromyllyn toimintakeskuksen tittelini oli silloin alussa niin harjoittelija ja sitten pidettiin, siellä oli johtajapaikka auki, sitten pidettiin testat ja testit oikein, voitteko te kuvitella, että Lappeenrannasta tuli oikein ammattitaitoinen testaaja sinne, mikä piirrettiin koukeroa ja lippua ja lappua käännettiin ja taiteltiin kulmia ja piirrettiin sarjakuvia ja katsottiin eroavaisuuksia ynnä muita tämmöisiä. Ja Parikkalassa. Joo. Ja tuota noin, ja no sitten mä tulin valituksi sinne ja en kyllä ole yhtään varma, että joo, no olkoon se arviointi sikseen, mutta ne oli aivan hirveitä ja mun mielestä mä en osannut niin kuin mitään, enkä ymmärtänyt mitään niistä testeistä ja niistä tehtävistä, mutta joka tapauksessa niin siellä olin ja muistan elävästi, kun tein elämäni ensimmäistä oikeata raamattutuntia. Ja silloinen tämmöinen pappi Pekka Rossi kysyi minulta ohimennen siinä, kun minä olin kaikki kirjat levittänyt. Siellä oli novumit ja siellä oli raamattu sitä käännöstä ja tätä käännöstä. Hän kysyi, että mitä sinä tyttö tiedät? Minä sanoin, että minä teen raamattutuntia. No mistä sinä sitä tiedät? Mä sanoin, että pyhästä hengestä. Voi tyttö parka, et sie selitä pyhää henkeä päivässä etkä kahdessa. Ota sie virs 125 ja puhu sie siitä. Mä katsoin, mikä on virsi 125, niin se on kosketa minua henki. Ja se oli se virsi ensimmäisen kerran silloin todella puhui. Ja todella aukasi sydämen ja sielun, kun kosketa minua henki, herätä kiittämään sinun lähelläsi armosta elämään. Se oli valtavan puhutteleva se, ja mä muistan, kun mä itkin ja kirjoitin, koska mulla oli jokaisesta, kosketa minua henki, kosketa kirkkaus, niin jokaisesta jotakin henkilökohtaista sanottavaa, ja se oli aivan valtava. Mä tänä päivänä olen edesmenneelle Pekka Rossille tästä sanasta hyvin kiitollinen, vaikka se silloin tuntui, että ai niin, että minäkö en osaisi tehdä tätä. No sitä edelsi semmoinen, että sitten kun mut oli oikeasti lopullisesti valittu Oromyllylle, niin mun piti tulla tuonne Varsinais-Suomen Vehmaalle, jossa mä silloin asuin, niin piti tulla hakemaan tavaroita. Ja sitten tämä, joka kuljetti mun tavaroita sinne, sanoi, että hän ei ota astioita, että hänellä ei ole semmoista vakuutusta. No, mä läksin itse viemään niitä sitten. Ja niin täys sitä onnea ja riemua, että kyllä nyt on koko Itä-Suomi rukouksessa kohta, kun minä pääsen sinne puhumaan eri seurakuntiin. Ja sitten kävi niin, että Yhtä matkaa, kun oltiin tekemässä sinne, niin pyysin entisen työtoverini tämän seurakunnan, jota palvelin, niin sen seurakunnan suntion Lean pyysin mukaan, että tuu mun kaveriksi, että kun pitää ajaa 1200 kilometriä sen päivän aikana, että 600 sinne ja 600 takaisin. Ja lähdettiin ja tuolla Halikon kohdalla sitten, missä on oikeat tämmöiset kaistat kunnolliset, että pääsee ohittamaan ja muuta, niin mä lähdin ohittamaan keskellä yötä heinäkuun kaunis valoisa yö puolen yön jälkeen, niin mentiin semmoisessa autoletkassa ja mun edellä ajoi BMW punainen, joka ajoi vähän sille epävarman näköisesti ja mä lähdin ohittamaan sitä ja se lähti saman tien mun eteen. Näyttämättä vilkkua tai mitään. Ja no, kyllä tiedätte, miten siinä kävi sitten. Mä sitten vaan sanoin, että nyt mennään. Mutta sitä edelsi semmoinen, että tämä mun matkatoverini Lea sanoi, että
Kuule, että muistatko sä semmoisen laulun, että pidä minusta kiinni. Että jos muistat, niin laulappa sitä mulle, että hän kirjoittaa ne sanat itselleen ylös. Kaukaa sinua hain, nyt on pyyntöni vain, pidä minusta kiinni, kunnes kasvosi näen. Tätä mä lauloin sitten, kun lähdettiin menemään sen auton kanssa. Tänä päivänä mä en osaa sanoa, miten mentiin, mutta jäljestä päätellen, niin virkavalta teki tämmöisen päätelmän, että me on menty 3 kertaa katon kautta ympäri ja sitten vastapuolelle ojaan pyörät ylöspäin. Ja auto kävi. Ja mä olin tajuissani ja mä ajattelin, että pitää tuota moottoria säästää ja käänsin virran pois päältä. Mutta se oli kamala hetki. Mä roikuin autossa tällä tavalla alaspäin ja siellä etu- ja takapenkin välissä oli Lea aivan elottoman näköisenä. Ja mä kokeilin sitten itseäni näin, että mulla on niin kuin tunto joka puolella. Ja se laulu kaikui mun sydämessäni koko ajan, että pidä minusta kiinni, kunnes kasvosi näin. Ja Lea oli aivan niin kuin raato siellä. Ja sydän hakkasi 1100, totta kai siitä kauhusta ja sokista ja pelosta. Mä kysyin varovasti, että Lea, oletko sä hengissä? Hän on muuten hyvin huumorintajuinen ihminen ja tämmöinen. Ja aukasi toisen silmän ja sanoi, että kyllä minä olen ja niin kuuluu säkin oleva. Ja sitten mä sanoin, että onko sulla tunto joka puolella? Joo. Sitten rupesi tulemaan väkeä. Ne kaikki, jotka siellä meidän takkaa tulivat, niin nehän oli pysähtynyt siihen ja kiskovat ovia auki ja siellä lyötiin vasaralla ja tuolla sorkkarautakin oli jollakin. Sitten oli jo kutsuttu ambulanssia, hinausauto ja kaikki. Mulla ei ole ajankulusta siinä kohtaa mitään tietoa. Meidät vietiin sitten, niin ja Lea oli suntiovirassa silloin vielä ja hänen ainoa huolensa oli, että missä on kirkon avaimet, ne oli mulla mukana, missä kirkon avaimet on. No nekin löytyi sieltä auton pohjalta, jossa oli sitten jo liejua, koska siinä ojassa oli vettä. Ja meidät vietiin sitten ambulanssilla tuonne Turun yliopistollisen keskussairaalaan ja kaikki jäi silleen ja sitten me oltiin yltäpäältä kurassa ja osin veressä. Meille ei tapahtunut, Lealta meni solisluun murteille ja mulle ei tapahtunut muuta kuin kyynärpäästä. Kyynärpää jotenkin meni rikki silleen, että siellä ei ollut nesteitä. Mutta naarmuja ja kolhuja oli joka puolella ja kuraa ja verta ja kaikkea. Ja me vietiin yliopistollisen keskussairaalaan, niin tuli poliisit sinne ovelle ja kumpi ajoi? Minä, mut puhallutettiin ja saman tien pois. Ei niillä ollut mitään kysymistä eikä sanomista. No, siitä alkoi sitten semmoinen tilanne, että kyllä me nyt lähdetään vaan taksilla. Mentiin sitten mun äidin luo Vehmaalle semmoinen 4-50 kilometriä ja äiti tuli aukaisemaan silloin 5 jälkeen aamulla meille oveen ja se oli aivan kauhuissa. Että tähän aikaa tulette ja sullahan piti olla avaimista, juu, mutta ne on jossain halikon ojassa, ettei ne ole täällä. Ja sitten käytiin suihkussa ja pesulla ja saatiin äidiltä sitten jotakin puhdasta vaatetta päälle. Ja äiti laittoi tapansa mukaan radion auki, koska hän kuunteli Hartaat sävellit ja Aamuhartauden. Ja mä sitten kysyin äidiltä, kun me kaikki oltiin siinä pöydän vieressä ja siellä oli kahvia ja leipää ja kaikkea, mutta ei mikään maistunut. Mä sitten kysyin, että mitä varten me itketään, kun me kaikki itkettiin kauheasti. Ja äiti sanoi, että kun te olette hengissä. Senkin voi käsittää tietysti monella tavalla, mutta hän oli tietysti riemuissaan siitä, että me olimme hengissä. Ja hän laittoi radion auki ja voitteko sitä kuvitella, äidillä oli parveke, ovi auki, oli kesäinen aamu, linnut lauloi aivan täydellä ja aurinko paistoi ja radiossa laulaa Jorma Elorinne, oi katso mikä aamu, yön varjot katoaa, jo linnut pienimmätkin ylistää Jumalaa. Se oli niin valtava hetki, olisi voitu kuolla kumpikin siinä, tai jäädä rammaksi, tai ihan mitä vaan. Kaikki olisi ollut mahdollista. Ja mitään ei tapahtunut. Pidä minusta kiinni, kunnes kasvosi näin.
Ja Herra totisesti piti. Joo, no Oromyllyn aika oli sitten sitä, kun se oli. Ja ei se Itä-Suomi laonnu, eikä se herännyt Herralle sen kummemmin oikeastaan sinä aikana. Että totta kai jotakin hienoja hetkiä ja asioita oli ja tapahtui, mutta ei siinä mitään sen enempää. Sitten tuli se aika, että sieltä irtisanottiin kaikki taloudellisista ja tuotannollisista syistä, mutta oman irtisanomiseni syy ei varmasti ollut se, vaan minun hengellisestä tilanteestani ei tykätty yksinkertaisesti, vaan että haluttiin toisenlaista ja modernimpaa ja semmoista vapaampaa ja kaikkea tämmöistä. Ja ei siinä mitään. Mä ihan tyydyin siihen ja sitten olin vähän aikaa Itä-Suomen kansanopistolla tuolla Punkaharjulla opetin kehitysvammaisia ja sieltä sitten tuli pyyntö koululle, Parikkalan koululle, jossa mä sitten olin seuraavat kymmenen vuotta opettamassa ja tykkäsin kyllä siitä työstä, mutta se mulle oli kova pala, kun mun osakseni tuli myöskin. Myöt yleensä heitettiin sinne, missä oli vajetta. Ei kysytty, että pystyisitkö tekemään tämän, ei, vaan että annettiin sitten joo, tehtäviä. Uskonnon opetus oli kaikkein vaikeinta. Kongfutselaisuus, taolaisuus, buddhalaisuus, islaminusko. Kaikki nämä piti käydä läpi ja kristinuskoa ei ollut missään niillä kursseilla, mitä mun piti opettaa. Mä menin sitten viimeisellä viikolla, kun mulla oli vielä jokaiselle luokalle tunti, niin mä menin opon luo ja sanoin, että onko mun pakko lähteä pois tästä koulusta niin, että mä en saa näille luokille selittää, mitä kristinusko on. Opo sanoi, että ei ole, että tee niin kuin haluat. Ja silloin musta tuntui, että sillä viikolla vasta mä olin uskonnonopettaja, kun mä sain puhua Jeesuksesta ja mahdollisuuksista. Kyllä mulle naurettiin, niillä luokilla oli saatanan palvojia ihan oikeasti, 9-luokilla jo silloin ja muuta. Et kyllä mulle naurettiin ihan suoraan, ei siinä, en mä sitä kiellä, mutta mä ajattelin, että mä oon sen jälkeen kuitenkin siunannut niitä poikia ja tyttöjä, jotka melkein suurin piirtein nauroivat luokasta ulos, mutta mä koin seisovani kuitenkin niillä tunneilla semmoisella alustalla, että mua ei tästä horjuteta mitenkään päin. No sitten tuli se aika, että mä tulin tänne Forssaan ja mun elämäni varrella, no niin se jäi kertomatta, että silloin kun mä menin Orolle, niin mulle tuli valtava paine tästä, tai siis paine ja paine, mutta tämmöinen kysymys tästä kasteesta. Ja mä koin sen niin voimakkaana, kun sana sanoi, että joka uskoo ja kastetaan. Mulle ei ollut muuta järjestystä kuin tämä. Ja mä ajattelin, että mut on kastettu, kun mä oon ollut 3 viikon ikäinen. Ja enhän mä ole silloin, toki mä olin taivaskelpoinen silloin. Mutta enhän me mitään voinut uskoa. Me en osannut muuta kuin huutaa nälkääni tai silloin, kun housut oli täys. Siinä oli kaikki taidot. Enhän mä voinut, ja mä kävin monta keskustelua kansanraamattuseuran pappien kanssa ja monen kanssa tästä. Ja mikään ei sitten vaan niin kuin auttanut, että he olivat mun kanssa eri mieltä. Ja mä menin sitten kuitenkin kasteelle ja en uskaltanut virkkaa siitä kenellekään, mutta sitten vasta tuli se lepo sydämeen, kun mä olin käynyt kasteella. Sitten tulin tänne Forssaan ja täällä on kyllä merkillistä ollut, kun 8,5 vuotta mä kerkesin asua täällä ennen kuin askeleet toi tuosta ovesta sisälle. Mulla ei ollut mitään seurakuntayhteyttä, ei yhtään ainoata muuta uskovaa ystävää kuin helluntai-seurakunnassa toimiva tuo Erja Viljanen, joka oli yhtä aikaa Lyseossa täällä aikanaan kuin minä. Ja Erja toki pyysi mua monta kertaa seurakuntaa ja muuta, mutta en mä tiedä, mikä sitten oli, että mä en vaan koskaan mennyt.
mennyt, mutta täällä mun tielleni on ripoteltu semmoisia ihmisiä, jotka on kehottanut. Mä muistan senkin, silloin kun mulla oli vielä oma koira, niin mä tietysti paljon kuljin tuolla raiteilla ja opin tuntemaan siellä yhden rouvan, jonka nimeä mä en tiedä tänä päivänä, mutta sen koiran nimen mä kyllä muistan. Ja paljon ei juteltu mennen tullen, eikä varsinkaan uskon asioista mitään. Ja voitteko te kuvitella, kerran me oltiin Vicksbergin pankkiautomaatilla yhtä aikaa, niin tämä rouva sanoi, että odota vähän aikaa, että hän on sulle asiaa. Ja hän sanoi mulle, että kuule Leena, että mulla on semmoinen näky sinusta, että sun pitää mennä hengelliseen työhön. Että mihin seurakuntaan sä kuulut, missä? En mä kuulu mihinkään seurakuntaan. Tein mulla omaa seurakuntaa täällä. Hän kauheasti kehotti mua liittymään seurakuntaan, mutta ei nimennyt minkäännäköistä seurakuntaa. Sitten mä olin kerran, tästä on aikaa joku vuosi, niin mä olin täällä. Ja mun vieressä istui ihminen, joka väitti tuntevansa minut niiltä koirareisuilta. En mä tuntenut häntä, mutta hän asuu ihan lähellä mua. Ja yhtä matkaa, kun mentiin kotiin, niin hän sanoi, että liity seurakuntaan, liity. Mä en ole häntä nähnyt täällä nyt ollenkaan sen jälkeen, kun mä oon tänne tullut. Koska hän silloin jo puhui, että hänen täytyy muuttaa täältä pois. Mutta hän on tästä seurakunnasta kuitenkin elämän evästä ammentanut. Ammoisina aikoina jo. Ja mitkä Raamatun kohdat ovat olleet semmoisia, jotka mulle on tämän elämän varrella jääneet niin kuin elämään, on esimerkiksi tämä, kun silloin kun mä lähdin ensimmäistä kertaa orolle, olin painanut oven kiinni perässäni, niin mulle tuli semmoinen olo, että mä en lukenut päivän sanaa ollenkaan. Ja äkkiä takaisin, vaikka mulla oli jo kiire, mun piti Lohjan kautta mennä ja hakea esimieheni sieltä mukaan ja ajaa orolle. Silloin oli naisten päivät vielä siellä ja sinne piti keritä tämän johtajan nimenomaan, ei niinkään minun. Niin mä menin takaisin ja sanassa sanottiin mulle näin. Jos sinä tänä aikana olet vaiti, tulee apu ja pelastus juutalaisille muualta. Mutta sinä ja sinun isäsi perhe tuhoudutte. Kuka tietää, etkö sinä juuri tällaista aikaa varten ole päässyt kuninkaalliseen arvoon? Niin se sana eli minulle koko ajan siellä. Ja mä ajattelin, että ei se mitään kuninkaallista arvoa tainnut kuitenkaan mulle antaa, mutta lujasti mä pidin sanasta kiinni ja muistan kerran, kun oli oikein tuskaisia hetkiä, kun siellä tuli siis todella teräviä neuloja, eikä aina ollut tylsäpää edellä ollenkaan, vaan se teräväpää ja siellä sai kestää monenlaista sanomista, moitetta ja kaikkea. Muun muassa haukuttiin, että nainen ei saa olla seurakunnan johtaja ja lähde kävelemään täältä ja mä en johda mitään seurakuntaa. Tämä on yksi toimintakeskus, seurakunta on ihan muualla. No, mutta ei mikään auttanut. Monta tämmöistä tilannetta oli, että se oli hyvin, hyvin, hyvin tuulinen paikka, mutta sitten seuraava Raamatun paikka, joka erityisesti, no älä nyt mene karkuun, kyllä se täällä on. Etsin. On tuolta, no, ei tämä kirja nyt ole näin hukassa monta kertaa ollut. Kauheeta, anteeksi nyt tämä viivyttely, mutta ei se ole tuo, kun se on 28. No ensinnäkin tämä, että ja avuksesi huudan minua hädänpäivänä, niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Tämä oli yksi niistä tärkeimmistä. Ja sitten semmoinen, kun me jossakin tuskaisella hetkellä tein jotakin työtä, mistä ei tahtonut tietenkään tulla yhtään mitään, niin loin katseeni sinne työhuoneen ikkuna sillä tavalla, että mä näin Oron kirkon ristin. Ja silloin, kun mä sitä ristiä päin katsoin ja käteeni ristin, niin sen ristin päälle syttyi valo, se oli ajastimen kanssa tietysti, mutta se valo syttyi just silloin ja sydämestä tuli sanat, että tässä on tie, sitä käykää.
ne oli valtavia merkkejä, vaikka ne oli niin pieniä. Että jos ajattelee, että joku voisi ajatella, että mitä tuo nyt merkitsee, mutta mulle ne oli todella suuria asioita. Tässä on tie, sitä käykää. Mutta sitten kun mä läksin sieltä pois ja sain sen koulun homman ja olin Punkaharjun helluntaiseurakunnan vapaaehtoistyössä, että oman työni ohella kävin puhumassa ja hoitamassa musiikkielämää ja muuta, niin silloin eli tämä psalmi niin kuin se elää tänä päivänä, että kiitetty olkoon Herra, sillä hän on kuullut minun rukoustini äänen. Herra on minun voimani ja kilpeni, hänen minun sydämeni turvasi ja minä sain avun. Siitä minun sydämeni riemuitsee ja veisuullani minä häntä ylistän. Eikö se ole valtava sana? Siis aivan valtava sana. Ja nämä on semmoisia, mitkä on olleet, niin kuin oikeastaan voi sanoa, että sen jälkeen, kun se Jumalan nimi ilmestyi sinne, niin sen jälkeen mä oon koko ajan kulkenut niin kuin kohti tätä. Ja sitten mun yksi uskova ystäväni, jonka opin tuntemaan jo Parikkalan ajolta, niin on tämmöinen, kun teki tunnette, Seija Pajatie. Ja hänet oli pyydetty tänne puhumaan. Ja Seija soitti mulle ja sanoi, että hän tulee tänne puhumaan, että lähden mukaan ja saaks hän tulla meille yöksi. Mä sanoin, että joo, saat tulla yöksi, totta kai mä lähden sitten mukaan tänne. Ja siitä se sitten lähti ja tässä ollaan. Joo. Se oli semmoinen, hän oli toki täällä toisenkin kerran, mutta mä en muista, kävinkö mä siinä välissä, uskalsinko tulla peräti ihan yksin sitten jossakin vaiheessa. Mutta tässä tämmöinen tarina, joka on totta, ja mä siunaan ja kiitän niitä jokaista ihmistä, joka mun elämäni varrella on ollut, ja semmoisista nimenomaan, jotka on johdattaneet eteenpäin ja valanneet sitä uskoa, koska semmoisia tilanteita on luvattoman paljon, että me on ajatellut, että ei minusta ole mihinkään, enkä me osaa mitään, eikä mun rukoukset kattoo korkeammalle nouse, eikä, joo, ei. Silloin me osasin kyllä ajatella ei, sanan silloin, kun se kohdistui minuun itseeni. Mutta tänä päivänä mä olen todella kiitollinen tästä seurakunnasta, teistä jokaisesta. Ja toivon ja rukoilen, että yhä useampi ja useampi ihminen löytäisi tiensä tänne. Mä koen täällä vapautta, mä koen täällä siunausta, mä koen täällä valtavaa Pyhän Hengen läsnäoloa. Kaikkea sitä, mitä vaan voi uskova ihminen itselleen toivoa. Ja kiitän teitä kaikkia, taivaan Isälle. Kiitos teistä. Aamen. Tähän jäi vielä muutama laulu käymättä läpi, mutta...